Haluatko ostaa tai myydä asuntosi? Vai etsitkö kenties uutta vuokra-asuntoa tai luotettavaa vuokralaista? Kiinteistön välitys Stocklin M ja Turun vuokra-asunnot palvelevat aina asiakkaidensa yksilöllisiä tarpeita. Tarjoamme täydet kiinteistöalan palvelut yhtenä yritysperheenä Turussa yliopiston kadulla. Voimme auttaa sinua kaikissa asuntoasioissa. Palvelumme on laadukasta, ystävällistä ja asiantuntevaa. Niin asunnon myyjälle kuin ostajalle löytyy varmasti henkilökohtainen ratkaisu. Meillä todella välitetään ihmisistä, joille välitämme koteja. Vuokranantajille teemme vuokraustoiminnan erittäin helpoksi. Yhteen vuokrausvälityspalkkioon kuuluu kaikki toimeksiantosopimuksesta vuokraukseen sekä tarvittaessa hoidamme myös vuokrien perintätoimet ja oikeuden kautta haettavat häädöt. Palvelemme ihan kaikissa asuntoosi ja vuokrasuhteeseesi liittyvissä asioissa. Saamme paikalle vaikkapa remonttimiehen tai sähkö- LVI-asentajan, jos tarve vaatii. Voit luottaa meihin kaikissa asioissa. Myös vuokralaisille palvelu pelaa. Vapaana olevat asunnot löytyvät helposti suurimmilta verkkosivuilta, kuten Oikotieltä. Kaikki asuntonäytöt tapahtuvat kuitenkin henkilökohtaisesti. Kiinteistön välitys Stocklin M ja Turun vuokra-asunnot ovat toimineet jo melkein 40 vuotta. Olemme luotettava perheyritys, jossa niin henkilökunnasta kuin asiakkaista välitetään. Ota yhteyttä, niin löydämme sinulle uuden kodin.